Mitä arvelette, mikä on miehen unelma-ammatti? No, se on ehkä vähän ravintolaa, miellyttävän naisen seuraa, intiimejä tuokioita ja liksa verottomana käteen. Ja kukas tällaisen voi tehdä muuta kuin rattopoika? Tervetuloa studioon aloitteleva rattopoika Kari. Kiitos. Kari, sä oot hankkiutunut nyt hiljan ihan uuteen ammattiin, eli miesprostituoiduksi. Miten sä siihen päädyit? Se oli monien yhteen sattumien summa. Vertailin eri vaihtoehtoja, mitkä niin kuin kävis kohdalle ja aina nousi päällimmäiseksi naiset. Jotain kautta. Siis kaikki miehethän ajattelee naisia, mutta joku lähtee tehtaalle töihin ja ajattelee, että mitä nappia painaa. Ja mulla oli aina päällimmäisen ehkä ne 2 nappia kuitenkin siellä paijan alla. Niin... Eli sä halusit työskennellä naisten kanssa? Mieluiten, kyllä. No, oliko sun motiivi sitten tavallaan se seksi vai raha? No, kyllä seksi, ja jos sitä kautta saa vielä rahaa, niin sehän olisi ihan ideaalitilanne. Toistaiseksi sullahan on ollut ilmoituksia lehdessä, mutta sä et ole suostunut näihin, mitä sulla on tarjottu näitä asiakkaita, niin sä et ole suostunut niihin keikkoihin. Miksi? Se on aika koominen tilanne. Tää on luultavasti tätä, kun miehet sanoo, että eletään tällaisessa tasavertaisessa suhteessa, että jos nainen saa mennä ja minä saan mennä, niin tällä hetkellä joku miehet soittanut ja pyytänyt käyntiä, että voisitko lähteä, vaimo täyttää 40 vuotta, että hänellä olisi sellaiset juhlat, että mene ja yllätä se, että siitä jää sellainen mieli, että mä menen ja yllätän sen vaimon ja puolen tunnin päästä tulee mies ja yllättää meidät ja sen jälkeen ollaankin raastuvassa. Se ei ole se, mitä sä haluat. Eli suoraan asiakaskontaktia kyllä, ostavalta asiakkaalta. Kyllä. No, mitä sä odotat sitten tällaiselta ensimmäiseltä asiakaskäynniltä? No, oikeastaan siltä ei osaa ottaa mitään. Että jos sanotaan näin, että jos molemmat on tyytyväisiä sen jälkeen, kun mä lyön oven kiinni, niin oon erittäin tyytyväinen. Just, eli kumpakin hymyilee lähteessä, niin silloin on tyytyväinen. Joo, ensimmäinen päivä missä tahansa työpaikassa. Kyllä, on se on vaikea, niin? Vaikka rautakaupassa. Tervetuloa mukaan, Laris. Sä oletkin jo miesprostituoituna aika konkari 3 vuotta alalla. Sä kuuntelit tuossa Karin odotuksia tästä uudesta urasta, mitä hän on aloittamassa. Mitä luulet, kohtaako ne ikävämmän totuuden vai? No, täytyy aina sanoa se, että se on ihan sama mitä duuni sä teet. Oot sä sitten toimistossa töissä tai oot sä auton lähetetä mikä tahansa, niin ainahan koeaika on aina jonkun aikaa. Siellä tulee kommelluksia ja kaikkea tällaista. Kokemus opettaa hirveästi. Että kyllä mäkin joudun käymään paljon alussa semmoisia, tuli kantapääkä oppi välillä ei tullut rahaa ollenkaan, piti vaan nuolla näppejä ja kaikkea tällaista, mutta sitten niin kun sä opit tuntemaan ihmisiä, tiedät kuka haluaa kaikennäköisiä hulluja tulee ja kaikkea tällaista, niin täytyy ottaa vastaan ja sitten kokemus opettaa. Ja mä sanoin, että Karilla on täydellistä mahdollisuus tehdä ihan mitä vaan. Se on itsestään omasta kiinni, kuinka paljon jaksaa. Mahdollisuuksia on paljon. Niin, no kerro nyt sun asiakaskunnasta. Sullahan on vakituisia asiakkaita aika paljon. Kerro, minkälaisia ihmisiä ne on ja kuinka paljon? No, tällä hetkellä on 30 vakioasiakasta ja ne on tietysti sillä tavalla, että ne on pikkusen mua vanhempia. Siellä on semmoisia, jotka on yksinhuoltajia, avioliitos, kaikkea tällaista ja ne hakee niinku, se on hienoa nähdä, mutta siis mä tosiaan niinku, mä oon aina sanonut sitä, että huoraa huora, mutta mua ei voi mies huoraksi sanoa, koska mä oon enemmän hyväntekijä, koska naiset saa toteuttaa semmoisia fantasioita mun kanssa, koska suurin osa niillä on ongelma semmoinen, että se on joko torstai tai lauantai yleensä sitten, että mies vetää rojut ränniä ja sitten käännetään kylkeä ja nukutaan, mutta mun kanssa ne uskaltaa kertoa mitä ne haluaa, mä teen justiin niin kuin ne haluaa. Ja silloin on tyytyväisiä. Sä sanot, että ne on tietysti sua vanhempia. Miten niin? No en mä tiedä mistä se johtuu, mutta onhan tietysti sitten se on tämmöisiä tietysti jotain tämmöisiä niinku pikkujouluakin tuossa oli monta keikkaa, tiedätkö, jossain nuorten naisten saunaillassa, kaikkea tällaista. Se on semmoista hilpeätä hulluttelua ja kaikkea tällaista. Siellä mä strippaan niille ja sitten joku haluaa, niin haluaa maksaa vähän erikseen lisää niin poispäin. Mutta sitten tietysti tämmöisiä yksinäisiä naisia, jotka on tympääntynyt siihen 15 vuotta olevaan avioliittoon ja haluaa tiedätkö, vähän väriä elämään, niin ne mielellään ottaa minut mukaan. Jossain vaiheessa tietysti mulla oli semmoinen homma, että mä olin sen verran hurjaa, että mä laitoin ylös, että kuinka monen naisen kanssa mä oon pamputellut ja sitten sen jälkeen kun siitä tuli 4-numeroinen luku, niin mä lopetin laskemisen. Eli nyt mä en enää tiedä, että alkaako se 1, 2, 3 vai 4, mutta sen tietää kai sitten jotkut muut, mutta en minä. Niin.
Mitä se tapahtuu, jos tuleekin tämmöinen kykenemättömyyden hetki, että ei se viisari sitten värähdä? Mä sanoin, että mulla on käynyt 2 kertaa elämässä sillä tavalla, se on johtunut valitettavasti siitä, kun nainen on pakottanut mun käyttää kondoomia ja mä en käytä kondoomia. Se on aika kova riski kuitenkin, mutta vielä on ainakin hengissä ja ei ole mitään, on käynyt testeissä kaikkea tällaista ja niin. Mulla on näin se lappukin vielä mukana, mutta siinä on oma riskinsä, mutta valitettavasti tämmöinen homma on meikäläisellä, että tosiaan niin sukkaa jalkaa en suostu laittamaan. Mä sanon kyllä tohon Tällä kuulostaa pelottavalta. Kyllä. Sanon tällä hetkellä, että ilman muuta sukan kanssa ja jos rupeaa näyttää siltä, että jompakumpa jää ilman, niin sen verran on kielimies ja mulla on 10 tällaista melko paksun olosta sormea ja jos ei muuta, niin mä annan vaikka sähköä, että kumpakin on niinku sit tukka pystyssä, se on ihan varma. Eli sä voit sanoa, että sulla on laatutakuu työssä. Kyllä, yritän ainakin. Entäs sinä? Kumpakin hymyilee lähteessä. No, kato, totta kai siis ilman muuta sen takia, kun mä sanoin, että mä oon hyväntekijä, niin aina se, että joskus voi olla se, että minä olen ehkä pettynyt, mutta sitähän mä näytän, ainahan mä oon onnellinen. Mutta se, että niinku aina mä teen sen työn, mikä mun pitää tehdä, koska muutenhan mä en voi palkkaa nostaa sieltä. Niin. Eli siis jos jotain ongelmia tulee, että ei pysty sitä naista tyydyttämään, siis oli mulla sitten sormet, kieli tai oma vehje käytössä, niin aina on apuvälineitä mukana, aina. Ja jotkut tykkää, jotkut ei tykkää. Niitä voi olla kaiken näköisiä, niitä on kuule kaiken näköisiä. On yksikin nainen, kun se sanoi, että se halusi kurkun kanssa ja mä sanoin sille, että käy S-Marketissa. Ei kun mä sanoin sille sitten, kun se sanoi, että hän tykkää semmoisen kurkkua käyttää. Mä sanoin sille niinku jokina vaan näin, että no täytyy vaan muistaa sitten pestä ne hedelmät ennen nauttimista. Ei tarjoa sukulaisille salaattia. No kerro Laris, että mitä sä saat oikein liksaa tästä hommasta? Mikä on sun taksa? Taksa on tietysti aina tilanteen mukaan, riippuu että miten se menee, mutta 500–5 000 markkaa, eli yleensä mä en ole semmoinen tosiaan, että roitränniä käännetään kylkeen, vaan siihen sisältyy jotain muuta, eli mennään ulos syömään, mennään elokuviin, mennään vaikka oopperaan, vaikka mä en voi sitä sietäkään, mutta jos nainen on semmoinen taiteellinen ihminen, se tykkää käydä, niin ei se mitään sisältöä. Kaikki siitä tehdään, sitä romanttinen ilta ja kaikkea tällaista. Ja nainen maksaa kaikki liput, ruuat ja kaikki tällaista, plus sitten vielä mun liksää ja niin poispäin. Sitten tietysti on sellaisiakin keikkoja, että joku haluaa, että mä lähden heidän kesämökille. Niin sitten tietysti hinta nousee. Siellä tulee bensarahat sun muut. Ja naiset on hieno, mulla on ostettu auto ja mun vuokraa maksetaan ja mulla ostetaan vaatteita. Naiset tykkää ostaa vaatteita. Että mä oon semmoisessa vaatteessa kun ne haluaa. Jotkut tykkää boksereista, jotkut tykkää tangoista ja kaikkea tällaista. Niin mun täytyy, ne haluaa, että niinku pienen osan omistaa minusta, niin mä olen heidän. Right. No sähän oot työn takia tai työn vuoksi sinkkuna, mutta Kari, sä et oo. En oo. Kerro sun tilanteesta. No, mulla on taustajoukkoja ja saattaa olla jopa lapsiakin siellä. Mutta tää, että mä olen tässä, tää on niin iso askel mun elämässä, että mulla on kääntynyt niin kuin kilometrin mittaan sivu tänään ja tänään alkaa ensimmäinen päivä mun uudessa elämässä oikeastaan. Ja mä oon aivopessy sen taustajoukon siellä. Ja he hyväksyvät tämän? Se on. Nyt ollaan tässä, kyllä. Okei. No onko tää nyt, sanokaa vielä semmonen, että onko tää joka pojan unelma-ammatti? Mä voin sanoa ihan laakista sanoa semmoisen, että on, mutta kaikki ei siihen pysty. No niin, ei kai. Joo. Kyllä jokaisella oli sitten sinkku tai oli naimisissa tai avolisessa mitä tahansa, niin jokaisella jos mies on ihan normaali ihminen, niin sisimmässä aina, totta kai tämmöistä haluaa tehdä. Tämähän on ihanaa. Sen mä ainakin sanon, että mä oon aina niin kuin ihaillut naisia, jotka on elänyt miehen rinnalla ja saanut mahtavan elannon siitä. Ja välttämättä nyt en tiedä, miten itteni kanssa käy. Tuleeko moraalisia ongelmia? Tuleeko moraalisia ongelmia ja kuinka tässä käy, mutta että haluan ainakin tulee yrittää niitä, ja mutta niitä tarjoaa. Niin. Tulee niitä morkkisia. No mutta niin, ei sitten mitään. Kiitoksia teille herrat. Ja täytyy sanoa, että työn iloa. Kiitos.